Ennen tämän videon alkua mä haluan sanoa, että tää näin, tykätkää tässä videossa, jos olette hypeessä season 2. Jos haluatte lisää nähdä, niin tykätkää sitten. Koitetaan saada 100 tykkäystä. Toivon, että se on mahdollista. En tiedä, onko sitten mahdollista. Mä haluan nähdä, kuinka hypeessä olette tästä, koska season 1 Prisoni oli ihan OP. Mä tykkäsin, että se on mun lempisarja ollut tällä kanavalla. Mut joo, nähdään videon parissa ihan just. Moi ja tervetuloa Prisoni episodeen pariin taas. Moi. Hellurva kaikille, täältä taas Snärppä ja tervetuloa pitkästä aikaa vihdoin ja viimein season osa 2 Motimaan Prisoniin. Ja tosiaan te olette odottaneet tätä ihan sairaasti, mulle tulee päivittäin viestejä milloin Prisoni ja nyt sitä tulee, okei. Ja joo, tosiaan, mihin me jäätiin viimeksi, mä en oo ihan varma, mutta tää on nyt season 2. Voitaisiin alkuun tehdä tämmönen mining montake, jos mulla on enää edes pikakseen millä hakata tota. Mullakin täällä joku iron pikakse. Mä muistan vaan, että mä lahjoitin mun kaikki tavarat pois, joten mä en tiedä mitä tästä tulee. Mä toivon, että tulette donaat tänne serverille mulle, koska mulla ei oikeesti mitään tavaraa. Et jos joku haluaa donaa tätä tavaraa, niin ota mieleni vastaan. Mulla on näköjään pikki täällä, joten siitä ei oo mitään väliä. Että joo, voidaan heittää nää kaikki tavarat. Meillä on täällä aika hyviäkin miakkoja täällä näin. Joku on näköjään heittänyt mulle. Mut joo, heti alkuun mining montake lähtee nyt. Okei, nyt se mine resettäs ja mä sain aika vähän tavaraa, koska mun ei oo enää Fortune pikakseen mä huomasin. Joten joo, me joudutaan nyt myymään nää ja katsoa paljon näistä tulee. Mä en usko, mä saan paljon näistä rahaa, koska tosiaan mulla ei sitä Fortune pikakseen enää, koska mä lahjoitin kaiken pois. Mut joo, tosiaan, mulla on muuten uusi headsettikin. Tässä ei oo ehkä, en mä tiedä onko se, mä en oo oikein varma, mutta kertokaa mulle onko se parempi laatu kuin siinä vanhassa, ei varmaan. Mut se tää toimii paljon paremmin, vanha headsetti meni rikki nimittäin. Joten joo. Ja näin, että joudut nyt kestämään tätä ja tässäkin on ihan hyvä laatu kyllä, että ei siinä mitään. Ja ainakin pitäisi olla. Ja joo, tosiaan. Mä kuulin, että tätä story modea on jatkettu ja tänne tuli joku uusi prison kylä. Sitten on kai tulossa joku dungeoni tai jotain. Että tää tulee ihan sikasiistia tavaraa ja tää muuten lagaa ihan sairaasti tää serveri. Mut joo, tänne tulee ihan sairaan siistiä tavaraa tänne serverille. Ja tosiaan, voitais nopeasti käydä tuolla lehmäpaikassa hankkimassa meille vähän ruokaa, koska mulla on tosiaan ihan ruoka loppu, mulla ei yhtään ruokaa. Muuten paljon me saatiin rahaa tosta. Paljonko meillä on rahaa muuten? 197 tonnia, paljonko mulla on ennen tota? Mun mielestä mä saan tosta joku 10 tonnin. Et mä saan ihan kohta taas rankupin. Ja tälleen, enää 50 tonnia tarvitsee rahaa, niin se on sit rankup. Ja sit on level 31. Ja toivottavasti me päästään sitä, mä toivon, että me päästään tässä sarjassa ainakin siellä 50 levelillä. Se olisi aika ebin.
juttu. Ja tosiaan, hakataan näitä lehmiä tässä hetken aikaa, koska mä haluan oikeesti tästä noin ruokaa itselleni. Niin... Okay, ei me kyllä tarvitse jäädä tänne, tässä on ihan tarpeeksi näitä. Tapetaan vaan tässä nää lampaat, mitä täällä on. Mut tosiaan mä haluaisin vielä tässä jaksossa tehdä tehtäviä, mutta mä en vielä tässä jaksossa jatkaa sitä story-moodia. Etkä sit jos olette varmaan seuraavassa jaksossa, ja jos sitten haipeis, niin painakin sit tykkää sappua, mä sanoin sen kyllä jo alussakin, mutta silti. Mut joo, me nähdään jankot, kun mä kerron teille, mitä me tehdään seuraavaksi. Okei, eli täällä on vissi joku uusi hahmo, mä en tiedä, mutta mulle kerrottiin, että täällä olisi joku uusi hahmo. Joo, Nakke naksuttaa. Mä haluan tietää, mitä tehtäviä täällä on, koska mä haluaisin tehdä nää tehtävät tässä jaksossa. Nakke, silmäni, voi silmäni. Oi, voi, silmännessäni oleva kiilto on katoamisella. Vitsikö auttaa sen palautuksessa? Voi mä auttaa, miksi täällä spämmitään? Tää servu lagaa, kun nää spämmii tänne. Come on. Tarvitsin jotain kiiltävää, tuo minulle vaikka yksi timantti, se varmasti auttaa silmieni saamaan kiiltoa takaisin. Okei, tää on tosi helppo tehtävä, hankitaan vain yksi timantti tuohon meidän beisistä. Ai niin, meillä ei ole enää timantteja. Vai onko? Meillä ei ole muuten enää timantteja, joten me joudutaan mennä hakemaan timantteja. Monesti mulla ei enää mitään tavaraa, joten joo. Mennään hakemaan nopea timantti. Okei, meillä on nyt tää yksi timantti ja viedään täältä vain nakki naksuttajalle. Jos se antais meille joku hyvän palkkion tästä, koska tässä menee vähän aikaa kuitenkin. Koska mulla ei ole timantteja nyt invissä eikä mitään. Eikä ollu missään. Tää lagaa. Tää on kiva, kun tää lagaa. Hei, kimiks korjattaa se ru? 200 euroa saatiin siitä. Sitten seuraava tehtävä. Silmäni kuivat. Minun silmäni, ne kuivat. Rakas kyltti, auta minua. Tuo minulle 20 vesiämpäriä, että saan kosteutettua silmiini. Siis kosteutettua silmäni äkkiä. Okei, eli me joudutaan hakemaan nyt tää ironia. Just joo. Tää on kyllä kivaa. Koska muuten ironia me saadaankin helposti, kun meillä on se, me saadaan iron blokkeja sieltä mainista, että siinä ei oo mitään ongelmaa. Ja me tarvittiin 20 niitä, joten mä en usko, että tää on niin hankala tehtävä. Me tarvitaan stackia 60 ironia, niin se on siinä. Täällä on muuten tosi paljon uusia tyyppejä, jotka ei ollut täällä silloin, kun mä pelasin. Joten joo, tosi moni ei täältä varmaan tiedä, jotkut varmaan muistaa, mutta täältä... Täältä katon ne kommentteja, jos muistatte mut vielä. Tai pelaatte vielä täällä serverillä. Ja tälleen, joo. Hakataan tästä. Hei, mulla on ruoka taas. Missäs täällä oli niitä iron blokkeja? Tää on muuten aika jännä tää kaivospaikka. Tää on aika iso ja tälleen, aika sekava. Okei, täällä on iron blokkeja. Tää lagaa taas. Tää on kiva kun tää lagaa. Tää on kato niin täynnä nyt, että tää lagaa. Näitä pitäis nostaa ramia tänne servulle. Tai jotain tommosta. Hei, täällä on blokkeja. Ainakin mä heitin nää tähän näin. No voi ihan minä. Miks mun piti heittää ne? Okei, me saadaan tästä varmaan ihan tarpeeksi blokkeja. Paljon mulla on? 12. Riittääkö se? Riittäähän se ihan helposti. Onks meillä muuten kautta craft komento? On. Me pystytään tehdä tässä ne jo. Okei. Okei, mä juoksin tonne takaisin. Nähdään taas sitten. Joo. Moi. No niin, nyt me saatiin tää tähän näin. Toivottavasti tää kelputtaa näin. Mitä? 20 vesiämpäri. No niin, me ei pitää vielä täyttää näin. Se ei ole normiämpäri. Käydään nopea täyttäis. Jos te ette tiennyt, niin täällä ruokalan alhaalla pystyy täyttämään vesiämpäreitä. Ja tälleen. Joten joo. Ja muuten kiitos siitä mun Prison Season 1, episode 1 on tää mun katsotuin video mun kanavalla. Se on ihan huilu oikeesti. Te ootte jaksanut katsoa sitä. Ja näin. Et kiitti siitä. Ja sikamoni on kattonut niitä. Näin paljon tää lagaa tällä hetkellä. Mä klikkasin näitä ajat sitten, ne tuli vasta nyt. Ne ei tullut vieläkään. Noni. Tulisko? Nyt ne tuli. Nice. Nyt mä oon 25 ämpäri. Vielä kuuluu ääniä kyllä. Mut ei se mitään. Mennään viemään nää tolle noin. Ja joo. Katsotaan paljon me saadaan rahaa siltä. Okei, täällä se on. Näin. Paljonko me saadaan? Saadaan satanen vaan! Noin vähän, vaikka me mietin 20 vesiämpärille. Okei, alastumus on pahasta. Silmäni ne elävät. Haluan nähdä, miltä vaatteet näyttävät päälle. Tuo minulle yksi nahkasta valmistettu nahkatakki. Haluan sen nyt. Muuten, meillä on just 8 letteri. Mikä säkä oikeesti? Joku sanoo, että tuu vaihtelua, niin mä tuun ihan kohta. Annan eka tän tälle. Sitten, niin. Katsotaan paljon me saadaan. Tonni siitä! Ui juma, toi oli hyvä. Sitten haluaisin olla kuin enkeli. Ai että, haluaisin olla enkeli. Tuo minulla 500 sulkaa, okei, tota me ei kyllä ihan vielä saada tehtyä. Sitten viimeinen, hei sinulla on tärkeää tehtävää, tee minun neljäs tehtävä, niin se, okei. Elikkä me ei saada tuota, koska me ei tehty sitä neljättä tehtävää. Joku haluaa, että mä tuun vaihteluhuoneelle, joten mennään vaihteluhuoneelle. Mä sanoin silleen, että... Elvari, ok. Mä tuun vaihteluhuoneelle. Terve, terve Elvari. What up Elvari, mitä sä haluat antaa mulle? Ui jumala, sä antaa mut Timuaksen, kiitti ihan sikana. Uima melonei. Kiitti sulle. Elvari sä täijä. Shoutti Elvarille. Noin.
Okei, 7-1 meillä on niin kerrallaan. Mä en jaksa odottaa tätä oikeesti. Okei, mä sain sitäkin, tää riittää mulle. Moro Elvari. Nähä. Nähä, bro. Okei, me saatiin nyt ainakin näin ja... Mut joo. En mä tiedä. Mä en kyllä varmaan 500 sulkaa rupea keräämään nyt tässä vaiheessa, koska... Mä en tiedä, onko siinä mitään järkeä kerää 500 sulkaa. Voisin mennä vähän katsoa tonne ulko... Oho. Voisin mennä vähän katsoa tonne ulkopuolelle, mitä sinne on tullut uutta, koska... Sinne on vissiin tullut aika paljon ehkä uutta, mä en ole varma. Mut joo, mennään kattoo. Mä luulen, että mä en tätä skippaile, koska... Mä luulen, että tää on ihan... Pörttii teidänkin nähdä, koska mä en tiedä, pelaaks kaikki enää tätä prisonia. Täällä on kyllä, tää on kyllä ihan täynnä melkein, että... Joo. Nyt se kysyy rekordat. Kyllä mä rekordaan, sä näet sit videolla. Mä en nyt jaksa vastata. Aika peruselämä. Okei. Okay. Tänne, onko tää reitti muuten? Tätä reittiä muutettu. Mä en usko välttämättä. Okei, mulla on ihan OP-miakka ainakin. Sen mä tiedän. Onks mun muuten... On mun respi 30. Okei, mä pääsen ulos ihan helposti. Mahtavaa. Mä muistan, että mä jätin itse nää tavarat just sen takia, että mä pääsen pois. Täältä. Siis tänne ulkopuolelle. Koska mitä järkeä mun antaa kaikki tavarat, niin mä en pääse ikinä ulkopuolelle. Mä en kyllä ajatellut, että mä aloitan tästä season 2, mutta nyt kun tänne tuli niin paljon kaikkea uutta ja te olette tykänneet tästä ihan sairaasti, niin pakkohan mun on aloittaa. Mä en kyllä lupa, koska kuinka usein tätä tulee, ehkä kerran viikossa tai kaksi kertaa viikossa tai kolme kertaa viikossa. Tää riippuu ihan paljon mä jakson tätä tehdä. Mut joo. Ja mitä enemmän tykkäyksiä, niin... Tai, ja niin, mitä enemmän te tätä katsotte, niin sitä enemmän mulla on motivaatio. Että, niin. Toivottavasti te tykkäätte katsoa tätä. Tai näitä videoita, näitä mun prison-videoita, koska viime season oli niin sairaan suosittu. Mä en kyllä usko, että tästä seasonista tulee niin suosittu. Saan nyt nähdä, koska tää on kuitenkin season 2 ja tälleen. Mut saan nyt nähdä, että jos tykkäätte, mä en usko, että tää on ihan niin suosittu kuin viime seasoni. Ehkä mä odotan tälle videolle joku 50-60 tykkäystä. En mä varmaan enempää tälle videolle odotan niinku sillä lailla. Koska mä tiedän, että tosi moni on lopettanut prisonin pelaamisen. Mut te ei kannata tulla takas, koska just te jaksit pelaatte vielä Minecraftia, koska täällä on tullut kaikkea uutta tosi paljon, niin... Joo, tähän mennessä mä en oo kyllä nähnyt kauheasti uutta. Vai siis story mode on jatkettu, mut sitä me tehdään seuraavaksi. Seuraavassa videossa. Ja täällä on ihan sairas zombeja. Ihan sairasti. Ei yhtään zombeja, niinku joo, ei yhtään. Mennään katsomaan tota kylää, onko sieltä tulee jotain uutta, koska musta tuntuu, että sinne on tullut lisää. Koska mä tiedän yhden paikan, missä voisi olla uusia juttuja. Ja mä en saanut tosiaan bännejä tänne serulle, joka on kyllä aika ihmeellistä. Toivottavasti mä en saa niitä myöhään enää, koska mä aloitin nyt season 2 vähän tyhmää. Ois antanut aikaisemmin, jos antaa. Okei. Okay. Täällä voisi olla. Se on otettu pois tää koko hahmo. Okei. Okay. Täällä oli hahmo ennen, mutta nykyään se on otettu näköjään pois täältä. Selvä homma. Ja Pekka Pakarinen on näköjään saanut oman hahmonsa, eli tommosen Steve-ukkonsa. Ja joo. Ei tässä varmaan muuta. Täällä ei ole varmaan uusia tyyppejä hirveästi, mä en usko. Tero Matero. Pasi joku. Touvo Paavonen. Vitsi, täällä on hyviä muistoja oikeesti näistä tyypeistä. Amadeus Kult. Toski oli jakso 12 muistaakseni, oli Amadeus Kultin jakso. Ja joo. Voisin mennä vielä katsoa ton yhden mestan tuolta. Hei, kuka toi jo? Toivoton Paavonen. Onko se pelaaja vai? Tää on muuten ihminen. Tää on muuten tämmönen tyyppi. Ujuma. Meidän pitää tsekkaa tässä jaksossa. Ei tässä jaksossa vielä tsekata tätä. Katsotaan se jossain toisessa jaksossa, koska se saattaa olla story modeen tyyppi. Mä en oo ihan varma vielä. Mut oisko tää eka jakso tässä? Mä en oo ihan varma. Mä luulen, että mä lopetan tän videon tähän. Nähdään ensi videossa. Jos tykkäsit, painakaa tykkäysnappulaa. Tää eka video on ollut varmaan mikään maailman pitkin. Mutta kuitenkin. Painakaa tykkäysnappulaa, jos tykkäsit. Nähdään ensi videossa nyt oikeesti. Mä oon sanonut varmaan 6 kertaa tämän videon aikana. Joku voi laskea ne kommentteihin. Mut joo, nähdään sit ensi videossa.